No, kolli on erittäin monipuolinen koira ja sen kanssa voi harrastaa ihan mitä tahansa. Se on erittäin älykäs ja sitten se on myös hyvin kaunis, eli sitä käytetään paljon näyttelykoirina. Mutta kollien älykkyyden takia sen kanssa voi harrastaa oikeastaan mitä tahansa. Palveluskoira, mihin kuuluu kaikkea hakua ja jälkeä ja tottelevaisuutta. Agility. Sitten me ollaan käyty mun koiran kanssa Dopossa, mikä on tällaista punttisalilla käyntiä yhdessä koiran kanssa. Koirakoulukompassi niillä on ainakin kursseja. Ja sitten me voidaan tehdä paimennusta, ja sehän on ihan, kun kolli on paimenkoira, niin se on sen sellainen oma juttu. Et mä oon nyt lähes mun oman koiran kanssa paimentaan. Katsotaan nyt, kun se on vasta vuoden ikäinen, että syttyykö se sille paimennukselle. Ja sitten meillä on tottelevaisuus, mikä on sitten tällaista erilaista tottelevaisuutta kuin palveluskoirissa. Mä itse asiassa luin just yhdestä lehdestä, niin yksi kolli on ollut tällaisessa homekoirana. Sitten on kaverikoirat, eli valjakkokoirat, että sitä voi käyttää oikeastaan mihin tahansa. Ja se vaatii sellaisen omistajan, joka haluaa harrastaa sen kanssa. Se ei ole sofaperuna. Ainakin mun omani korvaani tarttui tämä, että sen kanssa voi käydä ikään kuin yhdessä punttisalilla. Niin kerropa vähän siitä lisää. No se on semmoinen laji kuin Dopo. Ja siellä on semmoiset isot pallot, minkä avulla sit jumpataan yhdessä. Eli sä voit tehdä esimerkiksi vatsalihasliikkeitä niin, että sulla on omat jalat sen pallon päällä. Sitten sä nostat lantiota ylöspäin ja koira ryömii sieltä alhaalta. Tai sitten koiran tasapainoharjoituksia niin, että koira nousee siihen pallon päälle ja tasapainottelee siinä, niin se on sen lihaskunnolle todella hyvä. Se kuulosti mielenkiintoista. Toinen asia, mihin mä myöskin kiinnitin huomiota, että kun kerroit agilitista eli tottelevaisuudesta, niin se on vähän erilaista. Joo, siis agility on sellaista, missä mennään radalla, koira hyppii esteitä, menee putkeen. Ja tottelevaisuus on taas silleen, että tehdään semmoisia erilaisia niin kuin liikkeitä, se kulkee sun vierellä ja sitten tehdään erilaisia liikkeitä niin kuin istumaan, maahan, seuraamista. Seuraaminen on tosi tärkeää ihan niin kuin tavallisessa elämässäkin, että koira oppii seuraamaan. Kolli on hirveän hyvä koira tottelevaisuusharrastukseen, että kun se tykkää tehdä ja se oppii hirveän nopeasti. Että suurin haaste on omistajalla opetella opettamaan. Paljonko tällä hetkellä ainakin suurin piirtein kollieita löytyy Suomessa? No niitä on, mä voin silleen sanoa, että rekisteröityy joku 400-500 viime vuonna. Sitten meidän kolliyhdistykseen kuuluu jäseniä joku 1400. Ja sitten riippuu, onko kasvattaja tai sitten ihan koiran omistaja, niin se on varmaan 1-3 on semmoinen yleinen niin kuin ihmisillä koiria ja sitten kasvattajilla tietysti enemmän. Mites tämä rotu yleensä, että tätähän löytyy lyhytkarvaisena ja sitten tämä pitkäkarvainen, niin kuin nämä sun omat koirat. Löytyykö ihan tämmöisiä tiettyjä värimuunnoksia? No, kerropa vähän. Kyllä, joo. Eli tässä on Bloomerle. Siinä on semmoinen siniharmaa niin kuin pohjana. Ja sitten tuolla lötköttää meidän Jade, niin se on soopeli. Okay. Ja sitten tuolla pöydän alla löytyy Jekku ja hän on trikolori. Joo, eli 3 eri lajia, tai siis väriyhdistelmää eikä lajia. Ja niillä on ihan samat väriyhdistelmät lyhytkarvasilla. Joo. Mites kollien niin kuin tämänhetkinen saatavuus Suomessa, että jos koirasta innostuu, niin joutuuko kovin kauan odottamaan, että löytyy niin sanotusti vapaita pentuja? Riippuu millaisesta niin kuin yhdistelmästä haluaa pennun. Että, koko ajan löytyy pehkot sivuilta, siellä löytyy ja siellä näkyy suunnitelmat, siellä näkyy pentueet ja sitten siellä näkyy niin kuin ketä on syntynyt. Että sieltä löytyy, että mun mielestä koko ajan on saatavilla. Miten sitten, kun kiinnostus herää kollieeseen, niin toimit myöskin yhdistyksessä. Miten teidän yhdistys palvelee niin kuin jäsenkuntaa? Meillä on nettisivut, semmoinen kuin www.scy.fi, eli Suomen kolliyhdistys. Sieltä löytyy tosi paljon tietoa. Sitten on alaosastot, mitkä on paikkakunnittain tai siis alueittain. Eli esimerkiksi mä kuulun Helsingin alaosastoon, missä mä oon Rallitoko ja Toko vastaava ja sitten myöskin siellä hallituksen jäsenenä. Ja sitten niitä löytyy sitten Turusta ja ihan ympäri Suomen maata, että varmasti löytyy jokaiselle alaosasta, koska sen kautta sitten harrastetaan.